Suomessa sattuu vuosittain noin 350 000 liikuntatapaturmaa. Eli lähes 1000 tapaturmaa joka päivä. Tapaturmat eivät ole sattuman sanelemia. Ennakoi ja ehkäise tapaturmat. Liiku. Taitojen mukaan. Akut ladattuina. Varusteet kunnossa. Turvallisessa ympäristössä. Kaveria kunnioittaen. Vain terveenä. Selvin päin. Ja muista reilu peli. Jos kuitenkin sattuu, toimi oikein ja nopeasti. Näin minimoit vamman vakavuuden ja laajuuden. Kompressio eli puristus. Purista vammakohtaa heti käsin. Koho. Nosta vammautunut kehon osa kohoasentoon sydämen yläpuolelle. Kylmä. Laita vammakohtaan kylmää. Sido kylmäpakkaus tai jääpussi vamma-alueelle puristus säilyttäen. Laita kylmän ja ihon väliin esimerkiksi sukka tai pyyhe. Pidä kylmää noin 20 minuuttia. Jatka vamman hoitoa parin päivän ajan. Pidä vamma-alueella tukevaa, mutta joustavaa sidettä. Nosta vamma-alue koholle aina kun mahdollista. Anna kylmähoitoa 20 minuuttia kerrallaan useita kertoja päivässä. Jos kipu tai turvotus on voimakasta tai paraneminen mietityttää, mene lääkäriin. Kun liikut fiksusti, vältät myös vammat.